Muusikko Neil Young esitti Spotifylle viime viikolla niin sanotun ultimaattumin. Hän vaati, että joko Joe Rogan lähtee, tai muussa tapauksessa hän itse vetää kaiken musiikkinsa pois Spotifysta. Tämän tapahtumaketjun taustalla on Dr. Robert Malone, jota suurin osa lääkärikunnasta pitää rokotteista väärää tietoa levittävänä demagogina. Dr. Malone oli Joe Roganin podcastissa vieraana, ja koska Spotify julkaisee Roganin podcastia, Neil Young päätti painostaa Spotifyta. Spotify ei reagoinut Neil Youngin painostusyritykseen, joten lopputulos oli se, että Neil Young lähti, Joe Rogan jäi. Itsehän en tietenkään ole Neil Young, mutta voin vilkaista. Hänen ajatuksen juoksunsa lienee ollut kutakuinkin seuraava. Joe Roganilla on kymmeniä miljoonia seuraajia ja kuulin juuri, kun hän haastatteli ihmistä, joka levittää misinformaatiota eli väärää tietoa. En voi sallia sitä, joten teen kaiken, mitä kykenen. Savustan Joe Roganin ulos Spotifysta. Koko tämän ajattelun taustalla on logiikka, että väärän tiedon levittäjille ei saa antaa tilaa. Kun he eivät pääse ääneen, ainakaan kovin merkittävillä alustoilla, me pääsemme eroon väärästä tiedosta ja kaikki on hyvin. Tämä ajatus saattaa äkkiseltään jostakusta tuntua hyvältä, mutta katsotaanpa mitä jangilaisuudesta todellisuudessa seuraisi. Ensinnäkin, jotta voisimme johdonmukaisesti toteuttaa jangilaisuutta, meidän täytyy tietää, mikä kaikki on väärää tietoa. Ja jotta voimme tietää, mikä kaikki on väärää tietoa, meidän täytyy tietää, mikä on oikeaa tietoa, eli totuus. On siis jollain menetelmällä ensin päätettävä, mikä on totuus, ja sen jälkeen yksinkertaisesti kiellettävä vastaväitteet. Toteuttamisen yksityiskohdat voidaan miettiä ehkä tuonnempana, mutta yksi mahdollisuus olisi niin sanottu puheoikeuspassi. Vain passin haltijat saisivat puhua, sanotaan, muutamaa ihmistä ja yksityistilaisuutta suuremmilla foorumeilla. Mikäli tekee virheen, eli puhuu totuuden vastaisesti, passi otetaan pois. Totuuden kriteeri voisi olla esimerkiksi paljon puhuttu tieteellinen konsensus. Selvitämme siis vaan kaikista kysymyksistä, mikä mistäkin on tieteellinen konsensus, ja se on siinä. Tässä toki ajaudumme sellaiseen ongelmaan, että nykymuodossaan tiede on debattia ja vastaväitteitä, joten pitäisi olla jokin taho, joka kertoo, milloin konsensus on saavutettu. Kuinka suuri osuus tutkijoista vaaditaan muodostamaan konsensus? Ja keitä ovat ne tutkijayhteisön jäsenet, joista tämä mitataan? Jätetään tässä vaiheessa tämä yksityiskohta myöhemmin ratkaistavaksi ja oletetaan vain, että meillä on käytössämme jokin mekanismi, jolla pystytään yksiselitteisesti erottamaan toisistaan oikea ja väärä tieto. Nyt me pääsemme varsinaiseen asiaan. Nimittäin heti, kun joku sanoo jotain totuuden vastaista, estämme häntä tekemästä samaa uudelleen ja viemme hänen puheoikeuspassinsa pois. Kun jatkamme tällä jangilaisen totuuden selvittämisen tiellä riittävän kauan, jäljellä ei ole lopulta enää yhtään ainutta väärän tiedon levittäjää. Mutta keitä sitten on jäljellä? Keitä ovat ne, jotka meille muille kertovat, mikä on totta? Sitä emme tietenkään tiedä, mutta sen tiedämme, että kun kaikki muut ovat tehneet yhden virheen ja jäljellä on enää yksi ainut puheoikeuspassilainen, virheitä ei voi tulla enempää. Silloin me olemme saavuttaneet jangilaisen puhtaan totuuden unelman. No, tosiasiassa jokainen, joka on ideologisesti riittävän kaukana totalitarismista, ymmärtää, miten synkkä dystopia Neil Youngin takaraivossa koko ajan jyskyttää. Tämän tajusivat jo 1700-luvun vapausfilosofit. Nimittäin valistuksen aikana ymmärrettiin, että paras keino tiedon hankintaan on, että kaikki päästetään ääneen. Siitä kaikesta informaatiosta seuloutuu lopulta vapaan kilpailun eli debatoinnin kautta väliaikainen voittaja, joka on jatkuvasti alttiina uusille, parempien argumenttien hyökkäyksille.